tänään me opiskelemme persoonapronominit. Mikä on persoonapronominit? Englannin kielessä me käytetään personal pronouns. Me sanotaan personal pronouns. Ja entä suomen kielellä? Katsopa nyt. Tässä on yksikkopronominit. Minä, sinä, hän ja se. Esimerkiksi ja se. Ja sitten tulee monikkopronominit. Me, te, he ja ne. Minä kirjoitin täällä englannin kielessä. Minä tarkoittaa I, sinä, you, hän, he or she. Yes, we use only one word for he or she, that is hän. Say it. Me, we, te, you, plural. He, they, ne, de. Seuraava. Yleensä me käytetään pronominit kanssa verbeja. Ja tänään me opiskelemme olla verbi. Olla verbi tulee minä muoto kanssa olen. Se vaihtaa aina. Kun me käytämme sana minä, sitten tulee olen. Minä olen. Sinä olet. Hän on. Ja se on. Se on. Haluatko uudestaan? Sano minun mukana. Minä olen, sinä olet, hän on, se on. Sitten tulee moniko. Me olemme, te olette, he ovat ja ne ovat. Minä olen. I am, sinä olet, you are, hän on, he is or she is, se on, it is. Me olemme, we are, te olette, you are, he ovat, they are, ne ovat, they are. He ovat, they are, ne ovat. They are. We use ne sara for the things. And in spoken language also, we can use ne moto. Seuraava. Sitten tulee negatiivinen. The negative. Minä olen. Minä en ole. Minä en ole. Mutta minä olen. Sinä olet. Sinä et ole. Mikä? Esimerkiksi. Minä olen Anju. Minä en ole Ria tai Jenni. Sinä olet, sinä et ole. Hän on, hän ei ole. Se on, se ei ole. Sinun pitäisi muistaa nämä. Minä kanssa en, sinä et, hän ei, se ei. Uudestaan.
Minä sanon ja sinä sanot sieltä. Minä olen. Sinä olet. Hän on. Se on. Minä en ole. Sinä et ole. Hän ei ole. Ja se ei ole. Seuraava. Monikko kanssa. Me olemme. Me emme ole. Te olette. Te ette ole. He ovat. He eivät ole. Ne ovat. Ne eivät ole. Sitten seuraava. Nyt tulee puhekieli. Puhekielissä me sanotaan nopeasti. Ja sanamuodot on lyhyt. Katsopa nyt. Oikein sana on minä olen. Mutta kun me puhuu, puhekielissä on mä oon. Mä oon Anju. Sinä olet. Sä oot. Hän on. Se on sama. Hän on. Se on. Se on. Me olemme. Me ollaan. Te olette. Te olette. He ovat. He ovat. Tai ne on. Ja voi olla ne ovat. Tässä. Me voimme sanoa ne on puhekielissä. Ne ovat oikein, mutta me puhekielissä me sanotaan ne on. Seuraava. Nyt tulee yksi videokeppiä. Siellä on minä ja minun tyttö. Katsotaan. Katsopa meidän kanssa, mitä me puhumme. Nyt kuuntele tarkasti, mitä minä sanon. Minä olen Anju. Kuka sinä olet? Minä olen Kurka. Kuka sinä olet? Minä olen Anju. Hän on minun tyttö. Hän on Gorika. Hän on minun äiti. Mikä se on? Juomapullo. Se on pullo. Juomapullo. Se on puhelin. Puhelin. Tämä on esine. Esine. Me käytetään se muoto. Se on. Se on pullo, se on puhelin. Joo. Kuka te olette? Kerro. Kirjoita teidän nimeä kommentissa. Oma nimi. Kuka sinä olet? Kirjoita nimeä kommentissa. Vaikka paperissa ja sitten näytät meille. Joo. Te voitte harjoitella kotona. Joo. Persona olla verbi kanssa. Tässä oli kaikki persoonapronominit olla verbi kanssa. Jos sinulla on joku kysymyksiä, kirjoita kommentissa. Kiitos! Moi moi!